Tällä viikolla katsotaan peiliin sallivasti tutkaillen, omaa naiseutta kunnioittaen ja siitä inspiroituen. On aika opetella ymmärtämään ja hyväksymään omat eri puolet ja kohdata hymyillen kaunis ja valovoimainen oma itsensä. Vartaloa hemmotellaan naisellisen pippurisella itse tehdyllä suolakuorinnalla ja kasvoja kaunistamaan lohditaan 3 erilaista meikkityyliä. Tällä viikolla myös tanssitaan. Flashdance-elokuvan inspiroima lämmittelytreeni lisää joustavuutta ja auttaa kehon kannattelun sekä hyvän ryhdin löytämisessä. Facebook-live-tunneilla muututaan joutsenprinsessoiksi ja sukelletaan naiseuden voimaan kehoa pehmeästi venyttävän Shakti Flown mukana.